Et mielentila yksinkertaistettuna, se mikä fiilis mulla on, mitä mä ajattelen, niin se koostuu siitä meidän uskomusmaailmasta, mitä mä ajattelen itsestäni, maailmasta, muista, meidän kehosta. Ollaanko me hartiat lysyssä, käpertyneenä sisäänpäin, vai ollaanko me reippaina selkä suorassa, katsotaan maailmaa kirkkain avonaisin silmin. Ja sitten meidän valituista sanoista ja äänenkäytöstä. Miten me puhutaan? Mitä me sanotaan? Mitä sä vastaat, kun joku kysyy, mitä sulle kuuluu? Mitä sä valitset? Miten sä valitset kuvailla sun päivää? Miten sä valitset kävellä? Kaikki nämä vaikuttaa siihen sun mielentilaan. Ja toki myös toisinpäin sun mielentila vaikuttaa näihin kaikkiin. Mutta nopeimman muutoksen sä saat aikaan keholla. Tähänhän perustuu kaikki tämmöiset niinku venyttelyt esimerkiksi ja tämmöiset, jos sä mietit, että kun kissa, mestarirentoutuja kissa, niin kun se nousee ylös, se on nukkunut mukavasti kerralla, se nousee ylös, se venyttelee, se herättelee itseensä, se laittaa itseensä sinne keltaiselle alueelle sieltä vihreältä alueelta. Keho on tosi nopea, ihan vinkkinä vaan. Tosi hyvä vinkki, mun keho oli ihan jumissa. Joo. Ja kun me tuodaan minkä tahansa laista liikettä sinne kehoon, niin sitten alkaa taas niin kun kaikki hyvät nesteet meidän kehossa alkaa virrata ja uudenlainen energia. Se saa mahdollisuuden saavuttaa.